Tervetuloa takaisin uuden videon parin Sorotin 25, ja tänään jatkuu jälleen kerran My Team Career Mode. Ja tänään on jo jakso 6, ja tänään me mennään ajamaan Espanjan kilpailu, eli Barcelonaan mennään ajamaan tämän päivän kisa, joten toivon mukaan tulee hyvää kisaa, mutta yksi huono puoli on vaan se, että mä en tykkää kauhean sitä radasta, joten saa nyt nähdä, minkälainen tulee olemaan. Mutta tosiaan heti videon alkuun, niin tässä päivitellään jo heti näitä uusia osia meidän autoon, että siitä Improvit Energy Store joku juttu homma, en muista mikä se on, mutta tosiaan tässä ollaan jo heti menossa aika-ajoihin. Aika-ajot täällä Gran Premio de Espanjan radalla, ja toivon mukaan päästäis siihen toivon mukaan päästäis siihen toiseen aika-ajosessioon. Se olisi todella niin kuin kova meiltä siihen verrattuna, miten hyvin meillä kumminkin meni se Hollannin GP, mutta tosiaan siinä päästä näkemään, että heti tämmöiseen seuraan oikealle kääntyvän mutkaan, ja heti menee jo vähän pitkäksi, sille ei maheta mitään, mutta tosiaan, tää on todella niinkun, mä en tykkää tästä radasta sen takia, koska tässä on niin paljon, esim. Tääkin shikani tässä, tää on todella tiukka, ja mulla menee tosi helposti pitkäksi tossa, ja nyt kun mä oon vielä harjoittelemassa tällä Traction Control Mediumilla, niin tää ei oo kauhean helppo vielä senkin kannalta, mutta tosiaan ensimmäinen aika jo kierros, ja Juomanuel Correa on meitä pikkusen parempia. Kuten tässä näettekin, niin tähän viikonloppuun mennään aika kuluneella tuolla moottorilla, että siellä on TC-tä jo 63%, MGU-K-ta 64%, jäähdytysjärjestelmä 67%, joten pitää jo alkaa vähän miettimään sitten ensi kisaa varten, että the Spanish Grand Prix has been a permanent fixture on the Formula One calendar for over 30 years now, and for good reason. Do you remember Michael Schumacher's absolute dominance here in that rain-soaked Grand Prix in 1996? That day he took his first ever victory for Ferrari, and we've had many more iconic moments since. It's a sell-out crowd of 140,000 here today as we await lights out for the 730-meter sprint down to turn one of this 2.9-mile racetrack. Overtaking is challenging through these 16 corners, but there's still a lot of high-speed excitement to be found, including the flat-out turn 3 and the terrifying blind right of turn 9. Alongside me once again for coverage of today's race, it's none other than the great Anthony Davidson. Can I get your take on Ferrari? What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do, and that's definitely contributed to the performances we've seen. Lähtöruutu on tässä. Hamilton lähtee paalulta, viedetään lähtee Valtteri Bottas. Elikkä Silver Arrowien top 2. Sitten seuraavalta lähtee tulevaisuuden mestarit Leclerc ja Verstappen. Sitten on Vettel ja Alexander Albon sieltä 6. Sieltä 7 lähtee Perez, ja hänen viereltään lähtee espanjalainen Carlos Sainz, joka on hänen tälle kotikilpailu. Daniel Ricciardo, Lance Stroll täyttävät 5. rivin. Seuraavat rivit lähtevätkin Lando Norris ja Esteban Ocon. Sieltä 13 lähtee Torpedo, Daniel Kviat ja hänen vierestään jäämies Kimi Räikkönen. 15 Pierre Gasly, 16 Antonio Giovinazzi, ihan ok aika ajollaan. Sitten lähtee Haasin toverit, Grosjean ja Magnussen, ja viimeiseltä riviltä lähtee George Russell ja minä itse, eli meiltä oli vähän heikompi aika jo verrattuna Hollantiin, mutta ei siinä mitään. Toi mukaan sitten ensi kisassa vähän parempaa olisi, mutta noniin. Vähän säädellään tämmöistä, että minkälaisilla rengasasetuksilla lähettäisiin kilpailuun. Loppujen lopuksi päädyttiin siihen, että aloitetaan kilpailut hardilla ja vaihdetaan sitten noin puolessa, vähän yli puolen välin jälkeen mediumit, joten tästä tulee todella haastava alku meille siihen nähden, että muut lähtee mediumille ja meillä on hardit, joten meillä on hitaammat renkaat, mutta meillä myös pitäisi kestää nämä renkaat vähän pitempään kuin muilla, mutta lähtö on meillä hyvä, että noustaan siinä tollanen 6 sijaa tai jotain nousta, joo, päästiin siitä Alfa Romeo Haasi ohi, ja seuraava meillä olisi siellä, oliko Pierre Gasly edessä. Mutta kuten tässä nähdään, niin me ollaan vähän jääty tässä ekan mutkan jälkeen, kun suora nopeus, kun nämä renkaatkin vaikuttaa täällä. Täällä on tosi paljon niin kuin myös nopeita mutkia tällä radalla, mikä myös kuluttaa renkaita tosi paljon, joten tämä on meille tähän alkuun ihan hyvä,
hyvä päätös ottaa nämä renkaat. Mutta sitten aletaan haastamaan Kimi Räikköstä. Päästäänkin jo Kimi Räikkösen ohi. Kimi Räikkösen ohi ollaan, mutta sitten Kimi Räikkönen ehkä vähän tulee liikaa sinne meidän taakse ja hän työntyy radalta ulos. Toivon mukaan päästään näkemään mahdollisimman nopea replay. Eli joo, Gasly ja Kviat on seuraavana, eli meillä on Alfa Taurit siinä seuraavana edessä. Ja tosiaan tässä replay. Kimi Räikkönen, joo, tänä en tiedä. Tämä olisi kiva nähdä sen Kimi Räikkösen omasta näkökulmasta, mutta se tuntui, näytti vähän siltä, että se menee niin kuin itse ajoi vähän liikaa tuonne nurmikon päälle. Että oliko tuo sitten niin kuin näiden bottien niin kuin tämä, oliko tämä sitten näiden bottien tämmöinen niin kuin oma virhe, mitä ne on tullut, mikä on tullut tässä pelissä mukana. Mutta tosiaan, Giovinazzi on meidän takana. Hän saa DRS:n auki ja overtake-buttoni sillä näytti olevan päällä, joten hänelle tämä on helppo ohitus meistä. Mun on turha lähteä niin kuin mitään siinä yrittelemään, koska en mä voi saada nyt sitä tollaan kiinni. Niillä Alfa Romeo on tällä hetkellä ainakin vielä parempi auto verrattuna meihin ja sama juttu Alfa Taurilla, mutta vielä kumminkin yritetään lähteä haastamaan tästä Alfa Tauria, että nyt jos me saadaan tähän tää sisämutka ja sen jälkeen jarrutetaan vähän myöhemmin, niin Gasly on takana, mutta heti seuraavalla pääsuoralla, niin Gaslyhän ottaa DRS:n ja tulee ohi. Tulee ohi, meillä ei ole mitään mahdollisuuksia tuossa tilanteessa, ollaan jo kierroksella 7. Ja kohta pitäisi alkaa tapahtumaan ensimmäiset varikkostopit näiltä niin kuin muilta kuskelta verrattuna meihin. Ja tässä näette, että me ollaan menetetty etusiivestä vähän palasia ja näette, miten paljon vasen eturengas on kulunut verrattuna oikeaan eturengas, joten tulee todella paljon vaikuttamaan tähän kilpailuun, että tässä huomaat, että käännytään todella paljon, tällä radalla käännytään todella paljon tonne oikealle. Todella paljon mutkia, missä käännytään oikealle. Melkein alkaa, no ollaan jo about kohta puolessa välissä kilpailuja ja silti ollaan tekemässä omia parhaimpia kierroksia vielä. Ja näette, että meillä on vähän toi overtake buttonin toi, mikä toi on niinku, akku. On aika finito. Että sitä pitää ruveta vähän säästellä. Tässä kun taistellaan Verstappenia vastaan, niin mä huomasin, että Verstappen on lähtenyt etusiipi, että kiinnostaisi tietää vähän, että mistä tilanteesta se on lähtenyt häneltä. Että onko sillä ollut jotain muuta kamppailua vai näin, mutta sitten Carlos Sainz tulee meistä ohi. Hänellä taittaa olla jo tuoreet renkaat. En ole ihan varma, mutta meilläkin alkaa jo vähän luisumaan nämä renkaat, että vielä tuommoinen 4 kierrosta olisi tavoitteena mennä tuohon ennen varikkostoppia. Ja kuten näettekin, niin vasemmassa renkaassa saattaa vähän näkyä tuommoista niinku kulumaa, että tulee tuommoinen keskellä tota rengasta tuommoinen pieni viiva, heti kun olisi vähän parempi valostus. Että tuossa näette, tuolla on tuossa keskellä rengasta tuommoinen viiva, niin se vaikuttaa paljon tähän meidän renkaan kulumaan. Sitten tulee Sergio Perez ohi. Hänellä itse asiassa on todettu oikeassa elämässä koronavirustartunta, joten huonoittu hänelle, mutta toivon mukaan hän parantuu nopeasti siitä ja pääsee taas radalle. Mutta sitten on Stroll ottaa meistä pikkusen, tulee ehkä röyhkeästi yrittää tulla meidän ohi siitä ja hän sitten ottaa meistä kiinni ja pyöräyttää meidät melkein ympäri, mutta onneksi se vähän niin kuin myös siinä vielä työntää meidät oikealleen, että se on vähän huono homma, mutta kattokaa kuinka paljon renkaat on kulunut, etusiivestä on lähtenyt palasta ja me vaan yritetään, pitäisi jaksaa vielä tämä muutama kierros ajaa. Mut tässä nähdään uusintana, eli me saadaan tuo, mutta Stroll yrittää tulla vähän liikaa tuonne sisäradalle ja hän sitten ottaa meidän takarenkaasta kiinni ja pyöräyttää meidät melkein ympäri. Tässä nähdään vielä Strollin näkökulmasta, eli joo, hän pamauttaa meitä ja sitten se työntää meitä sinne vähän aikaa, mutta onneksi se myös vähän tuurilla saattoi auttaa meitä myös siinä, että myö ei pyöräytty kokonaan. Kierros 21, mennään varikolle, alkaa olemaan renkat todella kuluneet ja moottorikin alkaa olla todella kulunut, joten nyt toivon mukaan se ei vaan posaha tämän kilpailun aikana. Toivon mukaan saataisiin hyvä varikkostoppi. Varikkostopit on aika tärkeitä tässä formulassa, että jos ne menee epäonnistu, niin voi myös koko kilpailu epäonnistua. Että semmonen hauska fakta. Siellä etusiippeä tosiaan vaihdetaan, joten tulee kestämään vähän aikaa tää varikkostoppi. Se oli muistaakseni joku 6.4 sekuntia ehkä, jos oikein muistan toi varikkostoppi. Ja siellä tulee Haasia juomaan noille korea meidän edelleen. Takana itse asiassa tulossa jo Hamilton kierroksella ohi, joten vähän huonompi homma meidän kannalta, mutta siinä vaan annetaan annetaan kiltisti tilaa Hamiltonille, jotta hän pääsee meidän ohi siitä. Samaan aikaan tuossa keskisektorilla niin annetaan Bottakselle tilaa tulla meidän ohi, joten
joka vaikuttaa myös siihen, että me menetettiin meidän mahdollisuus nopeampaan tai oman nopeampaan kierrokseen, kun piti vähän hidastella sitä Bottasta. Mutta kierroksella 25 ollaan saamassa jo meidän tallikaveria ja Magnussenia kiinni siellä edessä, että niinku, se on tuommoinen 1,6 sekuntia enää matkaa niihin, että nyt vaan pari nopeata kierrosta samaan aikaan kuin Daniel Ricciardo on ulkona kilpailusta. Ja siellä näette Renault, siellä on pysähtynyt Renault ja nyt me ollaan jo aika lähellä noita mun tallikaveria, mutta sit käy näin, että tehdään pieni ajovirhe, mennään liian pitkäksi ja sen jälkeen ollaan vaan pelkänä matkustajana. Onneksi ei vielä lähdetä törmäilemään seinään, mutta hiekalla ollaan aika pahasti ja tää kuluttaa meidän renkaita todella paljon, tää lämmittää meidän todella paljon meidän takarenkaita ja nyt mun renkassa ei ole mitään pitoa. Ei niinku yhtään pitoa, joten jokainen mutka, niin se on vaan niinku, siinä ollaan vaan matkustajana. Tässä näette, että lähtee kyllä aika helposti läpäisä sitä vielä pyörähetään. Siellä itse asiassa Vettelkin on mennyt vähän pitkäksi, mutta onneksi me ei nyt jouduta keskeyttää tämän ongelman takia, että se mentiin takapääeellä tuohon seinään. Jos se olisi ollut etupäällä, niin se olisi ollut suoraan varmaan DNF, mutta ei tullut meille. Meillä ei mennyt mitään rikki, se vaan, että renkaat on todella kuluneet ja toivon mukaan päästäisiin näkemään nyt vähän, että mitä siinä oikein kävi. Etusiipi, meillä on taas lähtenyt pieni palanen sieltä ja näin, mutta tosiaan replaynä tässä nähdään, että ensimmäinen, me mennään tässä vähän liian pitkäksi toi mutka ja me mennään sitä nurmikon päältä ja se ottaa meiltä vähän pitoa pois ja sen jälkeen ollaan vaan pelkkänä matkustajana siitä seuraavalle hiekalle ja tuossa näette miten pahasti noin renkaat luissuu ja nyt päästään näkemään tää pahempi tilanne. Eli joo, renkaat luisuu todella paljon, siitä ruvetaan kääntymään ja sen jälkeen pyörähetään ympäri ja siitä suoraan takaseinään, mutta ei onneksi käynyt mitään siinä mitään pahempia vaurioita. Vielä innolla päästä haluan näkyä tähän Vettelin näkökulma, että mitä niin kuin, osuuko Vettel meihin vai minkä takia hän meni pitkäksi? En tiedä, oliko Vetteliltä pieni oma ajovirhe, koska mä en ollut noin pahasti kumminkaan siinä eessä. Että en voi sanoa, että syyttäisin itteni todella paljon niin kuin Vettelin tilanteesta kohdalta toi tilanne, mutta ajattelin siinä pari kierrosta, kunnes sitten alkoi olemaan vähän renkaat, vähän huonommassa kunnossa. Etusiipi on lähtenyt ja ajattelin sitten, että eihän tässä enää kumminkaan saada tallikavereita kiinni ja tälleen, niin mennään sitten yrittämään saada itselleen tämmönen parempi, nopeampi oma kierros ja mahdollisesti jopa fastest lap kilpailuun, mutta nyt päästään näkemään tää mun kilpailun nopein kierros tässä ja vähän overtake buttonia käytetään siinä ja ensimmäiseen mutkaan ja otetaan hyvä tommonen ulostulo tosta, että ei lähdetä luisumaan paljon. Tässä pikkusen höllättiin kaasua, että päästään tää vaan kaasupohjassa tää seuraava mutka. Ja sen jälkeen ollaan jo ensimmäinen sektori, ollaan 0,6 sekuntia nopeampia meidän edellisestä omasta parhaasta, joka on, se on aika paljon. Okei, pitää myös muistaa, että alkaa, tässä vaiheessa on tankkikin aika tyhjänä, että auto on aika kevyt, mutta kumminkin se ei ollut, tää ei ollut jäänyt paljon siitä mun kilpailun nopeimmasta kierroksesta. Sitten vähän väisteltiin noita kanttareita, tässä taas mennään vähän kanttareiden päältä, tosta otetaan toi hyvä linja. Harmi vaan, kun ei päästy käyttää DRS, että vaan overtake-button on meillä apuna tällä kierroksena. Ollaan kakkosektorin loppuun asti, niin 1,3 sekuntia meidän nopeimmasta kierroksesta. Tää on todella petollinen mutka, että siinä kun ottaa vähän liikaa kaasulle, niin sen jälkeen ollaan pyörähetty ympäri, mutta onneksi niin ei meillä käynyt. Sitten tää viimeinen shikaani, mikä voi pilata tää meidän nopeimman kierroksen, mutta tällä kertaa tää meni todella sulavasti ja todella nopeasti, joten tämä oli todella hyvä saavutus meiltä, saavutus, siis tommonen kierros, eli 1,7 kierrosta ollaan, 1,7 sekuntia ollaan nopeampia meidän edelliseen enkkaan, ja se oli myös nopeimman, kilpailun nopeimmasta kierroksesta 0,7 sekuntia hitaampi, olikin ihan ok kierros, samaan aikaan kun Hamilton tulee maaliin, ja meille tämä onkin kilpailun viimeinen kierros, vaikka tässä olisi kaksi kierrosta jäljellä, mutta kun Hamilton on ohittanut meidät kerran jo kierroksella, niin meidän soittaa muuten kahdesti kierroksella, että olisi voinut niinkin käydä, mutta ajetaan me tässä normaalisti loppuun, että viimeiseen mutkaan tullaan tässä kilpailussa ja meiltä todella huono kilpailu, sieltä 20, sijalle 21. Ensimmäinen huono, todella huono kilpailu tähän sarjaan meiltä, että Kiinassa meillä tuli vaan se diskaus sen pelin bugin takia ja nyt oli niinku ajamalla huono kisa, että välillä tämmöstä sattuu. Tämä on vaan hyvä, mutta siis se vähän niin kuin realistisuutta, että niin kuin, aina ei voi olla hyvä. Aina ei voi olla hyvä kisa. Tosiaan Hamilton voittaa, Bottas on siinä toisena ja Albon on kolmantena, joten Albonilta hyvä suoritus, että hän pääsee nyt
oliko kai ensimmäistä kertaa podiumille tässä sarjassa. En nyt muista ihan tarkkaa. Ja näin siinä taitaa olla James Allison siinä Constructors-podiumilla. Mutta Hamilton voittaa Bottas toisena, Albon, Vettel, Leclerc top 5. Ja Ricciardo on nyt keskeyttää meidän tallikaveri Juomanuel Correa siellä 19 ja mä olin siellä 21, joten todella heikko kisa. Vettel pysyy vielä kärjessä, Bottas ja Hamilton menevät Verstappenin ohi pistetilanteessa. Daniel Kviat tulee meidän ohi pistetilanteen, tai ollaan Kviatin kanssa samoissa pisteissä. Mersu on mennyt Ferrarin ohi. Tässä nähdään vähän tätä rivalvia Russellia vastaan, eli se nopein kierros vaikutti siihen, että me ollaan tasapisteissä nyt tässä rivalvissa vielä, kun on kolme kisaviikonloppua jäljellä. Team Eclaimi nousee ihan mukavasti, että kohta minä, mun driver level on jo level 5 ja Manuel Correalla on jo kohta 6. Meidän tiimin level on kohta 7, että todella niin kuin hyvin sahan pikkusen rahaa siitä, että 300 tonnia on ihan mukava määrä. Sitten ollaan huomattu, että Avanzar, niin sen meidän sopimus sen sponsorin kanssa on loppu, ja ajatellaan sitten, että otetaan sitten uusi sponsori meille tähän seuraaviin kilpailuihin, ja pitkän mietinnän jälkeen mä oon sitten päättynyt, että otetaan tämmönen kuin Novus, eli tiiminä pitäisi saada 30 kierrosta aina noissa harjoitussessioissa, joten otetaan se, ja sen jälkeen nähdään vielä, että olisiko mitään uutta päiviteltävää täällä aerodynamiikassa. Ei ollut aerodynamiikassa, mutta chassisissa, en mä muista mikä tää on suomeksi, mutta niin kuin chassisissa olisi vähän upgradeattavaa, myös simulaattorissa olisi upgradeattavaa. Powertrainissakin ei tainnut olla, mutta tosiaan päivitetään täällä quality controlia täällä chassisissa, ja näin, ollaan siellä toiseksi huonoimpana tallina vieläkin niissä performance-tilastoissa, mutta niihin on vielä pitkä matka niihin seuraaviin kuskeihin siellä, mutta tosiaan mietitin, voisi vähän täällä aerodynamiikassa päivittää vähän lisää että päästäisiin vähän nousuun siellä, että kun moottorissa me ollaan jo kumminkin niin kuin puolessa välissä keskikastin tallia moottorin osalta, mutta sitten muut me ollaan oikeasti tuolla ihan peräpäässä, joten päivitellään siinä vähän aerodynamiikkaa uudestaan tai lisää, ja tosiaan siinä oli tämmönen oli tämä meidän Espanjan kilpailu, joten joka oli kyllä pettymys, hyvä oli muuten, mutta pettymys oli nuo pari virhettä tossa, mitkä sitten kostautui lopullisesti meille tuossa kilpailussa. Mutta tosiaan, ensi kilpailuun on Monacon kisa, ja mulla on siellä teille pikkunen yllätys, tai semmonen, ei se ole semmonen niin kauhean iso yllätys, mutta siis tähän sarjaan pieni tommonen vaihteleva yllätys. Ei niinku mitään uutta grafiikkaa, mutta tässä visuaalisia päivityksiä on, tai päivitys- ja päivitysmuutoksia on tulossa Monacon kilpailu, joten toivon mukaan odotatte sitä jollakin tavalla. Itse ainakin odotan innolla, koska se on ihan siistin näköinen. Mutta tosiaan, kiitokaa kun katsoit tätä videon. Tykätkää videosta, jos tykkäsitte. Tilatkaa kanavasta, jos ette ole vielä tehnyt sitä. Ja seuratkaa mua Twitchissä. Mä nyt tämän kuukauden ehkä vähän katselen Twitch-striimaamista, että minkälaista se on. Ja jos se on kiva, niin varmaan rupeen aktiivisesti striimaa Twitchissä. Jos se ei ole kiva, niin sit mä rupeen taas ihan normaalisti YouTubessa striimaamaan, mutta näin. Tilatkaa kanava, kommentoikaa, tykätkää videosta, että vielä tehnyt sitä, ja näin. Me nähdään seuraavan striimin kautta videon parissa. Heipä hei!